104 ja 181. Ensimmäinen suoritusvirhe tälle parille, taisi tulla sillä toinenkin. Meinaisiko olla rivat vähän kevyessä? Tuossa äsken Vendi ja Maiju tekivät vitostuloksen, aika 43.64. Ja siellä mentiin väärästä suunnasta hypyille tuossa Tuomia edentävä hyppy. Ja näin. Koirakerhosta valmistautuu 440 ja 441. Medien väliaikatietoja nyt yhteensä 23.0 tulosta ja kärki on tällä hetkellä Jonna Keskitalo ja Puura, Outi Korhonen ja Halo ja Anja Lintunen Sofi. Ja maksiradalla oikein huudon kanssa vauhdissa 689 Labradorin noutea Simpa. Kovasti on asiaa ohjaajana Emma Alve Border Agility-tiimistä. Valitettavasti sieltä taisi hylky tulla, niin kannustetaanhan tämäkin hieno noutaja täältä maaliin asti. Valmistautuvat maksuradalle 690 691.